Terve! Nyt on tähän uusi tämmönen valo tähän uusi valotarjateos. Tässä on mulla kiveet, ne olisi kaikki isolta kalliolta. Iso kallio kaustinen. Ja tässä on mulla laittanut tänne näin, mitä mä käytän, on tuossa. Ja mä ostin tämmösiä valoja, tämmösen yhden, tämmösen erilainen, tämmönen näin. Ja tää on vähän isompi tippu. Ei voi mitään. Tää on isompi, 1200 lediä. Ja tämä sovittuu tietenkin sisä- ja ulkokäyttöön. Ja tämäkin pitäisi olla sisä- ja ulkokäyttöön. Sisä- ja ulkokäyttöön kyllä. Ja näitä löytyy kumpaakin Tätä ja tätä löytyy halpahallista. Mä ostin halpahalli kaustinen. Ja tätä kas löytyy halpahallista. Tämä on tämmönen näin. Tämäkin on monivärinen. Näin. Tätäkin löytyy kaupassa halpahallista. Kannattaa käydä jos haluaa. Ja voisin tämmöiseen ensimmäiseksi laittaa. Otapa avata tuonne. Noin. Ja täällä on kaukosääriin. Tuleehan nyt sieltä. Kauhean johtonippu. Tarvitaan muita. Katsotaanpa ohjeet, onko ne erikoista. Ohjeet kantaa aina kattua, mutta ei halua tietenkin, mutta katsotaanpa, jotta mä avautuin. Tarkoitus pakkauksen valosarja riippuu sisään ulkokäyttöön. Laitetta saavat käyttää vain yli 8-vuotias. Enköhän mä oon. On 33. Henkilöllä on fyysistä fyysikisiä eroita, että henkilöllä ei ole riittävissä laitteen ja käyttöön turvallisuuden vaikuttavia taitoja tai kokemusta. Saavat käyttää laitetta, jos heitä on ohjistettu sen turvallisesta käytöstä käytön mahdollisuus varoista ala anna lasten leikkiä laitteen. Lapset eivät saa käyttää laitteita ilman aikuisten valvontaa. Ihan turvallisuusjuttuja. Joo, ihan. Ei ole täällä se ohje. Eli ei mitään erikoista. No niin, nyt ruvetaan sitten askaamaan. Tuollahan paremmin. Oliko täällä niinku... Joo, tuo. Juttu, otapa tuo auki. On eteenpäin, näin. Oliko? No, nyt se irtos. Tuo irtos. Ja No. Tuo on kukka niin yksinkertainen avata. Oliko? Tätä johtoo ainakin ihan sairaasti. Passa, tuotenkin. Saako se liisettyä? Ei varmaan saa. Noin, nyt se on. Mä olisin mitään aika pikkusuolta. Missä täällä on tää pää? Tuossa on tuo pää. Meikö tämä ihan niinku taistelu vai mitä? No joo. Ja tämä auki ja näin. Ketisi menee. No, eihän mulla ole tässä aikaa. Miksi niinku nämä niinku... Mä en niinku ymmärrä, että miksi nämä niinku nämä... Mitkä pakkaa näitä, ne tekee tämmöisiksi. Se on niinku aivan sama, miten se aukasin. Ne on vaan... Tuhonen piip.
solmussa. Miksi? Miksi niitä voi niinku oikeasti laittaa vain yksinkertaisesti? Aina kaikkia tänne. Onko mitään? No, ei voi mitään. Aina voi onnistua. Mutta mä en nyt tykkään sitä aikakausivaloista. Niin ajattelin nyt hommata. Taas meni pitkä penni. Kaksi meni tuota. Mun halpaali piti tyhjennää, että kalliimman tuo isommasti tuota kortilta. Taas sitten taas näitä taittelemiseen. No niin just, nyt se sitten loppuu. No niin, katsotaanpa tuossa mun tuo kokonaan syli. Tämä voi mennä vähän aikaa. No ei se mitään. Pyytä selvittää mahdollisimman äkkiä. Tämä hetki. Tämä on tyyli tässä puu, ettei kutkaan joku pitkäksi. Hetkinen, nyt meni jotenkin. Tuossa. Voisi se vähän mennä. No niin, nyt se on selvitetty. Ja tuota... Eli tuo pää. On kaikki selvitetty. Se meni se 10 minuuttia, 5 minuuttia, olisiko 10 vartti. Tämä nyt tuota sain selvittää sen. Ja tässä on tämä pää. Nyt mä rupean katsomaan näin laittaa tai hienosti. Löykö tästä mitään? Sen näkee sitten. Vähän asettelen noita. Asettelen noita kivien väliin, kato silleen hienosti. Kivien alle ja kivien väliin, sinne tuonne. Noin. Ja tuosta tuonne. Oho. Ja vaikka tuosta tuonne. Näin, kun mä laitan. Saa nähdä, että tuleeko se minkään näköinen. Itse on tämän niin vähän keksin tässä yhdessä vaiheessa, että mä voin ledivalona ohjaa tämmöisiä niin johtoja, sarjoja tietysti laittaa niin näin ja koristaa. Tämä on niin yksinkertaisesta asiasta voi saada peruhienoa. Niin tämmöisistä niin kivistä, mikä se on niin kuin. Ja mä oon aina lapsista asti tykännyt ukon kivistä. Mä oikein tiedä mikä hemmetti siinä on, mutta mä oon vain tykännyt ukon kivistä, niin mä kato. Tuota oon tykännyt niistä. Niin. Mä nyt niitä käytän tässäkin hyvää. Se on vähän niin kuin erilaisia ukon kiviä. Sitten on kalliokiviä. Mitä sun tätä? No niin, eipä se ole. Mä katsoin, no niin, nytkö siellä on ensimmäinen jo. Mutta ei ollutkaan. Laitan tähän näin. Ja mulla lisää kiviä. Mulla on paljon kyllä. Mä oon nyt muuta kiviä kerännyt. Jokainen on niin eri paikasta ja eri kohdasta, jos se on samasta
paikasta periaatteessa. Eli Ohasta. Esimerkiksi Iso Kallio Kauhtisella. Tosi hieno paikka kesäisiin. Talvella mä en olisi käynyt, kun silloin ei pitää auki. Mitä se perkku opettaa? Voi. Tähän. No, kokeilla. Paljon tässä oli näitä 140, olisiko? Olis, kato musti oikein. Kiviä näytemäksi. Tässä muuten se valuu hartsistakin nyt tehdä joku päivä, kun en ole nyt saanut aikaisin. Kävin tuossa eilen kahden ystävän kanssa, mutta kävin tuolla Haaparannassa. Sitten vähän karkkia sieltä ja sun tätä, mutta ei mitään suuta. Se meni eilen päivä, olisin muuten eilen tehnyt sen jutun. Pysy nyt siellä. Sitten noita valotetaan tuon kivin väliin. Noin. Jos ei tämä asti asu lasia, niin mä voisin tähän tehdä se hartsi kokeilu. Mutta on lasia, niin mä oonkin raaski. Pystäpäsi. Sirpaleet. Sirpaleethan tuo onnea. Kopotetaan viisaakeli. Kato nuo kaikki. Kato näin törkeästi vielä. Ei saakeli. Lätänpä vähän nuo kiviä paremmaksi. Noin. Hetkinen, voisi tuonkin ottaa. Mistähän välistä mä tuosta? Sä pelätä tänne lasiin merkki. Lasi menee rikkiin. Se on muutama kierros vielä. Tehdäänpä näin. Kivänpä tämmöistä hommaa. Noni, se on nyt. Noin. Noin. Nyt tässä on tää keskiä. Sitten mä vaan laitan tänne. Tuossa, tuolta, tuohon. Tuohon.
tuo vielä. Olisiko nyt hyvä? Katsotaanpas. Noin, nyt tuota. Tällä ei tehty sankkeli mitään. Mitä saksia? Osaako tällaisia? Noin. Lähtihän se. Hetkinen, onko tämä kulma paikallaan? Mielikö menisi vielä oikealle kierteelle? Noin uuden karjan. Missä sinulla oli uuden karjan? Mikäs tuo? Noin. Sitten sähän sun tuota pistossa. Vapaa. Kyllä on vaikka tuota. Hetki. Noin. Se vilkkuu tuommoisena. Ykkönen. Kolmonen. Nelonen. Vitonen. Vitut. Kutonen. No, onhan se alkaa. Entä sä voi näitäkin? Nyt on himmeimmillään, kirkkaimmillään. Tuus päältä. Ja. Noin. Se olisi tuommoinen. Se tuommoinen tuo. Sitten pitäisi keksiä seuraava, kun mulla on vielä tämä iso 1200 lediä. Miettikö tuossa on, että tässä oli vain 240 tunnin operaatio, niin tässä olisi 1200 lediä. Ja tässä olisi uskallanko me sanoa teille. Se on 800 lediä. Onko tässäkin 16 metriä yhteensä, 3 metrin piuhaa. Sisälle ulos. Plus 8 funktio on 24 senttiä. Millään, missähän täällä on suomeksi? No eihän täällä ole. Onko täällä? Jää. 300 senttiä johto. Ja joniko pelkkää johto-osaa. Ja 1600 niin metri 60 senttiä nikon sitä valojen ja valojen johdon kokonaismäärästä niin 1,60 senttiä on noita valo niin osaa ja pelkkää johto on 300 cm 3 metriä. Tuolle pitäisi joku kehän perho. Ei oo partaakaan, mitä voi. Kasvaa pikkuhiljaa. Katsotaan mitä mä keksit. Huomenta. Ai että, ei se uni tuu enää. No? Ei mitään. Tee, tuu nousta ylös. Nousta ylös vaan. Ei mä tuossa ereillä tuossa.
puoli tuntia sitten. Mulla on... viime lauantaina. Ja lauantaina mulla on niin laturi autosta Toyota Corollasta 1.3 sedan ja hatchback. Nyt tilasin Autotokilta uusi, että nyt se on tilattu ja ensi viikolla varmaan saa ruveta vaihtaa. Ja tuonne paikallisen kivijalkaliikkeelle. Se on semmoinen. Ja mä tosiaankin, kun mä viime video-osiossa sanoin, että katsotaan mitä keksitään noille paloille. Mä en vaan keksinyt mitään, ei ollut mitään koristeta mihinkään. Ja mä niin kuin etin tässä varmaan puoli tuntia tunti. En mä keksinyt mitään, pää oli jopa tyhjä ja mä kokeilin kaikkia ja onnistunut. Ei sitten ollut en keksinyt, mutta no tuo nyt oli mikä mä yhden video-osiossa tein, niin se on nyt tuossa pöydällä. Ja pitää keksiä ja keksiä jotain noille kahdelle valolle, että mä en tiedä, laitanko mä tuon ulos. Yksi mahdollisuus on, että laittaa tuon ulos tuohon parvekkeelle. Tää joku siitä semmonen hieno. Tai sitten mä oikein tiedä. Pitää katsoa. Tai sitten mä vien vanhemmille ja teen siellä jonkun jutun. Tää nähdä. Tosiaankin torstai aamu ja eletään marraskuuta ja marraskuuta. Tuossa oli kun mä herännyt vielä aamu vähän aamu unitukkurassa, niin ensi kuussa on paljon mahtavia juttuja. Patlebisin keikka Seinäjoella, Rytmikorjaamolla ja Jyväskylän Lutakossa. Niin, ne on 200 Patlebisin keikka, minkä liput. Ja Lutakon keikalle ei saa luottaa jäsenpä kameraa. Mä kysyin, niin sieltä nyt ei tule videota, mutta Rytmikorjaamon keikata varmaan tulee videoita ja kuvia tietenkin. Sä saa nuoretsa kuvia pitää ottaa ja saan ottaa ja hyviä videoita tulee suokseni. Ja sitä mä todella odotan ja mä oon Jyväskylässä muutaman yön Jyväskylässä ja toivon mukaan sinne siihen mennessä mä saan tuon auton kasa. Eiköhän. Ja ajatteko on hieno kiva, kun mä ajoin mun sivut eilen. Mä kävin suihkussa eilen ja samalla ajoin nuo sivuhiukset, niin otasin. Mun tosi innostuminen pitkä. Joku päivä laittaa pystyyn. Sitten toinen on mitä mä hommasin. Mä hommasin tämmösen aika iso peili. Se on kiinnikkeetä takana. Mutta mä en yhtään tiedä, että minkä mä tämän laitan. Ja ei paha muuten. Se on kuitenkin iso peili ja tämmönen aika laadukas. Ja tämä maksaa vain 15 euroa. Ei hinnalla peltu kuitenkaan ja muistin vielä ystävältä tässä kautta sieltä ja varasin sen ja kävin maksoin mobile-peille ja se oli hauska juttu siinä, että katsotko mä en oikein tiedä, että mulla joku pyöri, se oli niinku 15 euroa niin sitten mä katsoin jotain muuta tuotetta eilen sillä edellisen iltana, mikä maksoi 30, niin vähän mä tiedän, että niin se kohti jotenkin näin, että mä siisin 30. Kun se toi tämän peilin, niin se voi sanoa, että joo, että menisit sä kaksi peiliä ostaa. Sori, mä todin, että mä olen kauhean sekaan, mutta ei mitään haittaa, mutta nyt on peili, että mä en tiedä, että mä ajattelin, että jos mä oon tähän sen laitaan.
en tiedä, pitäisi laittaa hommata ruupeja ja porakone tai niin porakone tai jotain. Lainaksi tai jotain. Niin tuo seinää. Seinää. Vähän semmoinen, vielä vähän semmoinen väsynyt olo, ei ole nyt energiaa vielä. Keho ei ole vielä herännyt. Ei ole herännyt vielä. Tää päivä. Mulla on niinku joku tuossa pöydällä vielä niinku, mikä tuossa on, mikä mä eilen laitoin nuo itse mä, mikä oli viime osiossa tuota nuo ledivalot, laitoin nuo kiviin ja nuohon lasikulhoon. Ja tuosta vielä tuo 200 ledia ja 200 ledia, se on 2000 ledia. Mulla oli 2000 ledia nyt hankittu ja 2000 ledia vähän yli on vielä käyttämättä. Mä en tiedä yhtä, että minkä mä laitan. Kun lattien rajaa mä en pysty. Enkä viisi. Kyse on tuhutua siinä tai vahingoittua. Mä en tiedä. Tässä jotain keksiä. Ulos voisi ehkä laittaa. Tuon parvekkeelle. En mä tiedä. Johonkaan voisi laittaa. Mutta tosiaankin tuossa autossa muuten oli asiasta kukkaruukkuu taas, joka halkesi. Kissa porotti se. Ja kissa juoksi karkuun. Niin 60 ampeeria nyt on siinä paikalla, mikä meni rikki. Nyt mä olisin 80 ampeerissa. Mä käyn tuossa kivijalkaliikkeessä S-mäkellä KY. Mutta tuossa kausseita hakemassa vielä joku semmoisen AGM-akuun se on semmoinen iso, mikä vaan mahtuu sinne, niin sitten pitäisi niinku pystyä lisäpaloja käyttää ilman mitään ongelmia. Ettei tarvitse mitään muuta suurempaa laittaa. Kun mä kysyin tuossa valostoreilta kysyin että riittääkö se 80 amperi akku vai pitääkö siihen jotain toista akkua tai mitään tämmöistä laittaa, niin se voi ne vain sanoa, että ne katsoi ne lisäpalojen tiedot ja ne laski sitten, että kuinka monta ampeeri ne menee ja näistä laski tosin, kun mä sanoin rekkari ja niin mun auton tiedot ja näin, niin laski mun auton sähkökulutuksen ja mun valojen, niin se pitää riittää varmasti se 80 ampeeri. Se 70 ampeeri niin olisi riittänyt, mutta tosi vanha ystävä, joka on edes mennyt aikoja sitten, niin kuin 2010 vai mitä se on. Mun älyttömän hyvä lapsuuden ystävä sanoo, että liian vähän pärjää aina. Mutta liian vähällä ei pärjää oikein mitenkään. Ja sitä mä oon noudattanut ja tiedätkö, elänyt vähän sen mukaan. Että ei niitä sääkin, että miksi tuota tilata 70 ampeeria niin kuin voi 80 ampeerisenkin. Ei ollut isompaa. Mä olin halunnut semmoisen 120 ampeerisen, mutta kun ei ollut, niin mä ajattelin, että tilaan 80 ampeerisen. Se oli suuri. Ja tuo pitäisi olla kyllä oikein. Mä katsoin monelta sivulta, että tuo on oikein, mitä mä tilasin. Totta kai se voi palauttaa, mutta se nyt on. Mutta katsotaan. Ja tähän mä sitten tänään on torstai ja huomenna on perjantai ja mä en tiedä perjantaisen yhtään mitään. Kun ei ole autua, niin lähti oikein mihinkään. Porukat varmaan hakee, mutta käy Jylhässä. Siis Jylhä on kaustien sivukylä, niin siellä käyn katsomassa mun kissaa. Kessu, se on joku 4-vuotias. Häntä kasvomassa ja äitiä käy kasvomassa ja Jonnea käy kasvomassa ja se ottais kameran mukaan ja en tiedä mitä muuta sä keksi, mutta ei varmaan sä kotona muuten vaan huomenna menee varmaan pelaan vähän monta peliä, mutta
nyt mä oon pelannut Horizon Zero Dawnia. Mä oon pelannut varmaan 50 kertaa sen läpi, mutta se on, mä teen ainakin joka asia, joka juttu niin kerralla ja joku eri lailla. Ja sitten kakkososa nyt on PlayStation 4 ja 5, mutta mä tosiaankin hitto odotan, että se tulee PClle. Hitto, mä ostan, vaikka jos maksaa 100, niin mä ostan sen silloin, mutta en tiedä, mitä tulee. Se voi tulla joulukuussa tai silloin ensi kesänä, keväänä. En tiedä siitä. Sitten mä yritän tänään Valuhartsilla tehdä jotain askarteluja. Askartelu yritän tehdä sillä ja mulla olisi muutama variaatio tuossa. Vähän batteritölkkejä mulla on, mistä mä oon leikannut tuo kanne hilti. Niistä voisi tehdä ja laittaa vaikka noita jouluvaloja, mutta en tiedä sitten, että onko niistä mihinkään. Tai sitten en tiedä. Aika näyttää, mutta sen tiedän, että parvekkeella niitä, se tuo pitää tehdä, kun se kuulema käryä niin, että tulee myrkyisiä kaasuja, mitä ei saisi oikein hengittää. Niin pitäisi varmaan tulla tuolla parvekkeella se tehdä, mutta ei tarvitse mitään haittaa. Eipä se mitään vittu. Anteeksi. Aivastus. Pitäis ottaa vittaa, hitto kun saa konettakin tässä päivittää. Hitto kun ei oo rahaa siihen. Pitäis laittaa hommata lisää levykettilaa ja levykettilaa ja rammia nyt mulla on 32, kun mulla se varmaan riittää. Mä vois periaatteessa kaksi 16 hommat, että ois kuullut, 62 vai 65, mitäs on. Mulla niitä hommata, mutta en tiedä sitten. Mutta levykettilaa pitäis ainakin hankkia ja prossu pitäis varmaan. Rossu varmaan pitäisi uusia parempaa. Mutta rakentanut pikkuhiljaa, että mä ostin sen aikoinaan valmis rakennettu kone ja mä siitä sitten vesin uusia palalta ja sitten mä ostin uuden kotelon tuonnut ja mä siis just koot siihen ja ihan hyvä kone. Tai no, liiankin hyvä kone pelaamiseen. Ettekö mä tykkään sunnuksista? Tää ei tässä mitään muuta. Oo mitään muuta ideaa tässä videossa nyt. Tässä oli kaikki. Ei mitään. Nähdään ensi videolla. Moi! Se on tämä päivän peli pelattu. 14 tuntia pelattu tänä päivänä. Perkale. Löysin tässä toissapäivänä semmoseen oikein vanhan pelin mikä on vuosimallia varmaan 90 loppupuolta, 2000-luvun alkupuolta. Niin semmoseen pelin. Mä oon tässä kaksi päivää pelannut sitä. Ja nyt otin iltaräkkeen justiin ja ajattelin, että nyt mä vähän lopetin tämän pelin siihen ja ajattelin tämän videon tässä näin. Ja päivä mennyt pelatessa, ruokaa mä en ole tehnyt, mutta huomisella on vielä ruokaa, huomenna lisää ruokaa. Ja vähän kokista juonut tässä näin ja oltu Discordissa kaverin kanssa välissä, lähdikö yhteydessä. Ja ne meni kahden maissa nukkumaan, mä oon nyt tunnin pelannut vielä. Mutta huomenna taas jatkuu ja nyt kun mun autosta on levinnyt laturi tässä perjantaina, eikö ootapa nyt hitoot. Viikko sitten
niinku viikko sitten lauantaina, jota meni mun laturi. Ja mun tämän viikon ollut ilman autoa. Ja nyt mä ajattelin laturi, vielä isompi laturi, mikä siinä oli. Sitten mä vielä hommaan Exiden akuun, ison akuun, ja laitan peräkonttiin ja laitan piuot sinne, niin teen siitä pääakuun. Ja ensi viikkoa odotellessa, mitä se tuo tullessaan, ja on ollut vähän outoa, kun ei ole nyt ollut autoa ollut käytössä, niin on ollut vähän outoa. No, se on tällaista välillä, mutta tähän pitää vain tottua välillä, että ei ole autoa. Tulee tämmöisiä, tiedättekö tämmöisiä odottamattomia, tai en mä tiedä sanoa, että odottamattomiakin omasta syystähän se oli, kun mä laitoin liikaa niitä lisävaloja, jotka ei kestänyt laturia. Niin ajattelin nyt sitten tilata vähän isomman laturin, mitä vain saa, se oli 80 ampeerinen. Ja varmaan akku pitää vaihtaa siihen, niin minä vaihdan sen. Okei, kertahan tuossa semmoisen akkuun, ettei tarvii vähän aikaa vaihtaa. Niin että se tapahtuu ensi viikolla. Ja Kokkolasta piti tällä viikolla soittaa laitevälitys Kokkola. Sieltä mä tilasin vähän Rode-tuotteita, siihen vähän pantannut. Ja nyt auto on kuitenkin pääasia, että kun mulla on Battle Beastin keikkoja pari joulukuussa. Siihen pitäisi säästää vähän rahaa ja kerätä rahaa ja hommata sitä sun tätä. Mutta se on nyt vähän mennyt vähän tiukille, mutta tässä se on vielä aikaa. Hittu vaan, mutta näyttää. Mulla on sinapin välinen paita ja ketsupin välinen housu, niin vähän tulee vähän mieleen, kun sinappi ketsuppi. Niin en tiedä. Jos te ihmettelette, mikä täällä välkkytään lisävaloja. Siis noita aikakausivaloja menee kattoosa kaksiin kappaleen. Ja tuossa pöydällä on yhdet, tuolla kauempana toiset, tuolla kun neljä ne toiset. Niin ne olikin. Suomena tekisi jotain muuta koistuskoneella koko aikaa. Niin en mä sitä tiedä, että onko tuo nyt koneella kaistuminen loppupeissa ihan viisasta päivällä toiseen. Mä en ole tänään koko eilispäivänä laittanut nokkaani ulos kämpästä, kun mä oon vain pelannut. En mä sitten tiedä, että kyllä pitää huomenna jotain muutakin keksiä. Ettei koneella olisi koko aika. Jos kävisi vaikka vanhemmilla katsomassa omaakin sapentua kessua. Se on semmoinen mustavalkoinen maatiaskissa. 4-vuotias, mutta 5-vuotias. Jompikumpi. Se varmaan tapahtuu huomenna. Otan tämän kameran ja mikrofonin mukaan. Ja siitä voisi ottaa vähän kuvia ja videoita tänne Facebookiin ja YouTubeen. Nyt mä oon huomenna varmaan niin vanhemmille, mutta en mä varmaan koko päivää siellä oo. Tänään illalla on yksi yrittänyt soittaa, mutta en mä ole viittinyt vastata, kun eihän mulla autoa, niin mitä vastataan tai jotain. Kyllä se varmaan tiedä, että mulla ei ole autoa. Niin ajattelin, että antaa nyt soittaa siinä, että jos mä nyt ensi viikolla sitten soitaan sille. Tai jotain. No on se kyllä aika erikoinen, mutta semmoinen pitkään tauon jälkeen ollut ilman autoa. Niin nyt on ollut viikon. Kyllä se on vähän totuttanut kysymys, mutta ensi viikolla mä saan sen auton. Siinä taas sitten vaihtelu taas vaihtuu toisenlaiseksi, kun ei ole autoa ja ensi viikolla on auto. Mutta mä en tiedä sitten, vaihdanko mä itse sen
laturin, se on vain 2 volttia ja töpsi irti ja paikallisvaihto. Ja, tai sitten 50 tunnin S-Mäkelä KY, joka, jossa ne vaihtaa. Ja sieltä saa se akuukin. Akuukin ostettua. Mun se menee haukutuskana ohi. Hiljana on kyllä. Aika toimella tuon kaihtimet kiinni. Niin tuota, ei ole paljon liikennettä, mutta veteen lisää varmaan tuolle kantelle vielä auki, en itse asiassa tiedä, mutta voi olla, että se on auki vielä. En tiedä sitten, enpä ole katsomaan senkä tiedä. Mutta se ei ole tämä asia. Tuota, sitten kato, kun mä saan sen ison laturin ja uuden ison maakun hankittua, niin mun pitää varmaan noita johdutuksia maa ja virtakaapeita uusia lisävaloille, latureita akuulle ja niin poispäin. Ja tuota, kun mä ajattelin semmoista vähän isompaa akkua tuota peräkonttiin tuota lisävaloille. Ja tuota se tämänhetkinen akku, niin se saisi olla niinku tuota näille auton niinku muulle omalle tuota virtalähteille näin. Niin se olisi vähän semmoinen, niin kuin se iso akku olisi sitten jota, niin lisävaloille on tarkoitettu. Mutta sehän näkee, kun se suunnitellaan. Mun pitää vähän suunnitella ja vähän kysellä vähän apua ja neuvoa ja kaikkia mahdollista. Vähän Coca-Colaa ja mitähän muuta mun pitää kysyä. Kaikkia mahdollista. No, se ensi viikolla selviää sitten tuota monikin asia, että nyt tuota pitää pärjätä siihen asti ilman autua. Ja eilen illalla tai päivällä tuli viesti tuota verkkosivulta, että se tuota laturi on lähtenyt tulemaan, että seurantakoodi voi viivästyä niinku tuleminen, että jos sitten kun mä saan sen, niin se voi olla tulossa aika hyvässä matkassa jo, mutta sen näkee sitten ensi viikolla vasta. Että siihen taas pitää odotella. Ei mulla, ensi viikon loppuna mulla olisi vähän menua, mutta kai mä sinne mennessä saan sen auton kuntoon, että mä pääsen liikkua. Mutta ai niin, pitää sinnekin säästää, että katsokko. Viimeksi kun mä tuota, ajoin tuolla autolla, niin bensamittari melkein tyrmässä, niin pitää tankata se 98 tuon nesteellä. Sori. Pokkapettä. Mitä tämmöistä vähän mielenkiintoista sisältöä. Pitää kaikkea kokeilla. Jos ei kokeile, niin ei tiedä. Aina kannattaa kokeilla. Ihan uusia juttuja. Oli se vaikka vähän, että en mäkin. Antaa mennä vain. Satanen lasissa vaan päätyy asti. Syvään päätyy asti. Kyllä se kannattaa. Ei voittoa, ei uhrausta. Eurosta ei voittua, niin se on niin kuin Bitwiki, Transformeri, elokuvissa sanottiin näin. Että en ole nyt muuten kattonut elokuvia pitkä aika. No silloin kun olin Jyväskylässä, niin siellä oli kanavaa suosituksessa valmiina, sieltä mä katson. Sitten olikin tietysti, kun oli monta erilaista, niin ei osannut valita, että mitä kattua. Oli vain liian monta, kun yhden aloitin, niin mä tein, en mä ehkä tätä, mä katsotaan toista. Mä en oo kattonut Areenastakaan mitään. Vois Raitia muuten kattua. Raitia vois muuten kattua tuota huomenna. Tai tänään itse asiassa, kun on pitänyt kurkki välillä. Raitia kannattaa muuten kattua. Se löytyy Yle Areenasta. Se on hyvä kotimainen vanha sarja. Kai Lehtinen ja kumppanit siellä. Edesmenneitäkin tuota näyttelijöitä on esimerkiksi. Juha Muje ainakin on, se on edesmennyt. Ja tuota, mitähän muuta, en mä muista, en mä tiedä ketään muuta. Mutta se on ainakin älyttömän hyvä sarja, kannattaa kattua. Ja tuota, ensi viikolla muuten tuota, pitäisi omata ruuveja, niin saisi katsoa tämän näin saisi katsoa. Tuohon, noin. Tuohon seinään. Se ei saa mitään isoja ruuveja olla. Ja tuota, ne pitää laittaa seinälle tuo peili.
Ja tuota, mitähän muuten ensi viikolla, se on se laturi, akku, peili, joka on muuta. Ei näin tuu mieleen. Perhonen. Vaikka vähän haukotuttaa. Tai eikö se ole ihan terveetä tähän aikaan? Tai mikä nyt on terveetä? Vai eikö se tähän kello kohta 3:30 tai jotain aamuyöllä, mutta eikö se mitään haittaa. Vieläkö työtä on? Niin. Mä en ole mitään erikoista huomenna. Mutta kun porukalle jos kävisi, jos aivan sitten kun herran jaksaa. Tuota, että jos ne hakisi mut sinne. Mutta joo, eilinen tämä aamuyö tuota meni vähän pelaatissa. Ja oikeastaan toisessa päivänä mä aloitin pelaamiseen runsaammin, kun mä löysin yhden oikein vanhan pelin. Ja pelattiin kavereiden kanssa tuota breakpointia tuossa porukalla. Yhden meni vähän heidän nekkuun, niin se loppui sitten ja vaihdoin tuohon vanhaan robottipeliin. Sitä luokanavalla muut pelasivat vain Simsin elosta ja mä pelasin tuota robottipeliä. Niin siinä se aika meni, mutta kahden aikaa, kun ne kaksi lähti kodikanavalla vielä mun kanssa tuolla Discordissa. Me lähti nukkua, mutta mä jäin valvomaan tunnin, mä pelasin. Mutta sä videota tehnyt ja piti tehdä aikaisemmin, mutta nyt se on vähän viivästynyt. En huomannut kelloa, kun se meni niin pitkään. Tuota, se vähän viivästyi, mutta hei muuten, joo, ja tuossa valuu, mikä tuo? Mikä tuo nyt on? Odotan nyt. Mikä tuo? No mikä movi edellisellä videolla puhuin tuossa valuu jutusta, mistä voi tuota tehdä Eskarella, niin se pitää ensi viikolla kokeilla. Mun piti tämän eilen kokeilla, mutta eihän mä muistannut. Tuota, valuhartsi, se on valuhartsi. Niin valuhartsista tuota pitäisi kokeilla jotain tehdä. Ja mulla olisi 2 pakettia jouluvalo, ei joulu. Aika kausi valoja vielä tuossa. Niin voisi jonkun ajan pullo tai vuokan tai jonkun tämmöisen, minkä jokana nätisti otettua heti ne kuoret sitten. Se on kovettunut, mulla on kovetekin tuossa, niin sitä pitäisi kokeilla. Ja tuota, se tosiaankin varmaan tuossa parvekkeella, kun se kulma kärryy aika paljon. Ne ei usko, että oikein kämpässä on semmoisen kaasumyrkytyksen, että huh. Huippaa pääsee vaikka mitä ja pahimmassa tapauksessa pohjattia. Voi pitää lähteä tuota, tuonne keskussairaalaan käymään ja eihän mulla omaa kyytiä, niin se onkin oma hommansa, niin parempi kokeilla tuolla parvekkeella tehdä sitä valuhartsista tehdä taideteoksia. Kokeillaan ensimmäinen versio. Miten se onnistuu, mutta eikö ole niin, että harjoitus tekee mestaria. Ja kertoo sun opintoja heti. Tai ei sehän oikein montaa pitää aika tarkasti olla kuitenkin, koska on parikymppiä litran purkki on 20 €, niin koska vete on 10 €, 30 € niskas nurri niin sanotusti. Ei sitä oikein monta kertaa tuota viisi kokeilla. Se pitää olla osahankin aika varhaisessa vaiheessa. Mutta onneksi on YouTube! Onneksi on YouTube ja Facebook, mistä näkee tuota noita opetus ja noita vinkkivideoita niiden mukaan. Hyvät on YouTube, tosi hyvät on YouTube. Sitten on vielä Facebook ja kaiken maailman käsityöryhmät ja asketuryhmät ja kaiken mahdolliset. Kyllä se on hyvä tuo somenetti näissä asioissa on hyvin. Se on hyvä juttu, se on tosi hyvä juttu. Ennen vanhaan piti kirjoittaa kynällä ja kysyä neuvoa ja mennä kauppoihin ja kysyä näin. Nyt vain saa laittaa Googleen vain tai YouTubeen ja laittaa askertelujuttuja ja sieltä tulee painaa oikea linkkiä. Katsoa ja lukia, opetella ja katsoa kuvia. Jos ei saa lukia, niin katsoa kuvia. Ja huomenna mun tää ajaa tuolla sivuhiuksetkin taas. Patrakin kasvaa, kun mä ajoin tässä viikolla. Olisiko tällä viikolla? Eikö tällä viikolla? Tällä viikolla ajoin tuo koko partan, niin se on kasvanut aika hyvin. Ja tuota... Mitähän muuta? Ai! No, niin sehänkin houkutus taas ohi. Varma konsti.
Nyt mä tekis oikeesti, oishan mulla rahaa, mutta kun ei oikein raski. Tekis mieli roskaruokaa. Mutta roskaruokaa tekis mieli. Mutta kun ei, ei sitä viisikään. Tämä kasvaa niin kauheasti. Pitää nyt säästää ja pidättäytyä siinä roskaruissa sitten. Ensi viikolla muuten on mukava viikko muutenkin. Ja mä näen ensin sitä pomua, joka on mun älyttömän hyvä ystävä. Häntä mä näen. Ja se on yksi asia, miksi mä odotan ensi viikkoa. Ja sitä ei tee mitään, kun huomenna tuo tullessa. Mä voin sanoa nyt, että mä näen vähän porukulla, mutta se voi olla ihan mitä, se voi tulla vasta ihan mitä vaan. Huomenna saa nähdä. Mitä sitten muut meinaatte viikonloppuna, että huomenna lauantai. Tämä video oli varmaan tässä. Ei muuta kuin ensi videolla nähdään. Moi moi!